Mikä täällä on meininki, Studio Pasilla? Tää on hyvä. Aina ei oo. Kerran oli tosi vaikea keikan aloitus, koska mä olin Lidlin työntekijöille esiintymässä Pieksämäellä. Se oli semmonen pieni tila, joku 20 henkeä. Mä menin sinne ihan innoissani. Mä olin sellainen, että mikä täällä on meininki, ootteko te tarpeeksi kännissä? Niin kaikki katsoi mua vihasena ja yksi sanoi, että pomo tilaa sut, niin ei ollut rahaa viinaa. Että sun on parasta olla hauska. Mä oon opiskellut ja mä sain aikana M Ruotsista, mut sit siitä oli tosi vaikea päästä eroon. Se soitteli ja kaikkea. Okei, mulla on tokaluokkalainen tyttö kanssa. Ja niillä on koulussa semmonen mahtava juttu. Sen nimi on koulun kerho. Sinne voi aina jäädä arkisin 4:30 asti. Mutta mä oon muutaman kerran myöhästynyt sieltä ihan vähäsen. Niin heti tuli Vilmassa viestiä, että jos myöhästyy yhtään, niin joutuu sille hoitavalle opettajalle maksamaan 20. Ja nyt mä mietin, että kuinka kauan se sillä 20 suostuu hoitamaan. Et ihan vielä en hakenut. Taisin tännekin. Et jos tarvit edullista lastenhoitopaikkaa, niin Steiner-kouluun voi viedä. Jos mun pitäisi valita taistelijaparisotaa, niin se on sit silti sinä, vaikka sä olet vaan kuukauden. Koska sä ainakin tässä näkee vaan niin nämä pari eka riviä. Sä oot ainut kaveri tässä, kenet mä näen, joka näyttää siltä, että sä jaksasit kantaa sekä muut että se mun hengityskoneen. Osa ei tajunnut.